Osku ja mä oon 8-vuotias. Ja mun lempiväri on musta ja tää on mun aloitteluvideo. Ja kommentoikaa, jos haluatte pelivideoita, niin mä voin tehdä niitä. Ja kommentoikaa alas, se on täysin ilmaista. Niin, ja heippa! 1 hour later. Mä oon Osku ja mä oon aloittanut tän dubettamisen. Ja mulla on täällä mysteeriboksi. Koittakaa arvata mitä täällä on. Tää on musta kansi. Ja tilatkaa se kanava, se on täysin ilmaista. Ja rumunpärinä, mitä täällä on, arvakkaa. Nyt! Arvakkaa mikä tää on. Kysykää kommenteissa. Ja tykätkää tästä videosta. Kommentoikaa ja tykätkää ja tilatkaa kanavaa. Se on täysin ilmasta. Ja heippa!